Hi everyone. In this short video, I will present our project, Making Home Abroad, Understanding Migrant Experiences and Heritage Implementation in Finland. My name is Rick Bonney, and I'm a university lecturer in museology at the University of Helsinki. I present this video also on behalf of my colleague, Caroline Wallace, who is a postdoctoral researcher in the project. We want to take a brief moment to thank some of the people and institutions that have supported us in our work. Most notably, the Finnish Cultural Foundation. Finland has a long research history with the material culture of the Middle East, stretching back into the 19th century. However, many, if not most, of these Middle Eastern archaeological objects have remained stored away in the respective museum storages in Finland, often with little information on how they actually reached the museums. In the current climate of decolonization and ethical questions about stewardship in museums, this passive usage may trigger the question, why should such objects stay hidden in Finland in the first place? Since early 2020, the Making Home Abroad project works on making this valuable ancient Middle Eastern heritage accessible and approachable to a wider and more diverse public using digitization, pedagogical activities, and pop-up museums. At the same time, we explore the question of how Middle Easterners living in Finland relate to their heritage in a series of filmed interviews. This poster presentation reflects upon our work with both people and heritage objects with a Middle Eastern background and the juxtaposition of the two in identity narratives of the West. The project has so far 3D digitized and made accessible over 60 archaeological objects. The majority of these objects have been brought to Finland more than 100 years ago, and few of them have been exhibited since then. This includes a 2,500 years old cuneiform cylinder from the Neo-Babylonian city of Marad. The cylinder was bought in Paris in 1913 for the National Museum collections. This object, and presumably most of the around 50 cuneiform tablets now in the collection, were bought from the antiquities dealer Ibrahim Elias Jeju, the same dealer from which many European and North American museum collections have bought tens of thousands of cuneiform inscribed antiquities. The specifics of where all these objects were originally taken out of the ground and how they arrived from Iraq into Jeju's hands in Paris remains unclear. And as such, legal and ethical questions related to these objects' provenance persist. By making these and other objects accessible for and viewable to large audiences, our project aims to shed more light on the issues of European museum collecting undertaken during much of the 19th and early 20th century across the Middle East. The 3D digitized objects and the 3D printed versions that can be produced from them in libraries across Finland play an important role in teaching toolkits we are currently finalizing to be used in history and religion courses in Finnish high schools. The lessons we develop not only make use of these 3D objects for conventional ancient history narratives, they also pose questions related to modern history of colonialism and heritage and the role of science and museums in relation to this. While Finland and other European nation states have been actively extracting these Middle Eastern heritage objects for their museum collections, another part of our project explores how people with backgrounds from the Middle East experience Finland and their own heritage. This part is explored through a series of short video documentaries. In these videos, my colleague Caroline has been talking to women and men from different ages and social backgrounds. This part of the project is still in the production phase. Eventually, the videos will be made available online to reflect on the plurality of experiences, as well as the plurality of subjectivities that people with a migrant background have. The documentary videos will also be shown in different pop-up exhibitions that we are currently organizing for showing at different locations across Finland in 2022. The pop-up exhibition intends to build bridges between the past and the present, but also and mainly between people from different horizons living in Finland today. It will bring the public in connection with Middle Eastern culture, as well as the problematic ways in which the West has connected itself with the people and their heritage of this region. This project is currently roughly halfway its production stage. While the 3D digital models are completed, the teaching resources, documentary videos, and pop-up exhibitions are planned to be released in 2022.
Kulttuuriperintöala purkaa jo aktiivisesti kulttuuriperinnön määrittelyyn ja omistajuuteen liittyviä valta-asetelmia ja poliittisia kamppailuja, jotka sivuuttavat ja marginalisoivat tiettyjä ihmisryhmiä. Toislajisten eläinten läsnäolo ja osallisuus yhteen kietoutuneen menneisyyden perinnöissä on toistaiseksi jäänyt vähemmälle huomiolle. Perintö ei kuitenkaan ole ainoastaan ihmisten omaisuutta. Perintöä luovat ja ylläpitävät yhteisöt ovat monimuotoisia ja monilajisia. Sorron mekanismit sekä ihmisyhteisöissä että lajien välisissä suhteissa kytkeytyvät yhteen. Toislaiset eläimet eivät tiedä, eivätkä välitä, kuinka heidät perintöineen esitetään, mutta kokevat seuraukset. Perintönä voidaan tutkia ja analysoida mitä tahansa, mikä perinnöksi kehystetään. Myös sellaisia inhimillisiä ja ei-inhimillisiä maailmoja leikkaavia ilmiöitä, jotka kyseenalaistavat perinnön merkityksen säilytettävinä ja suojeltavina entiteetteinä. Merien jätepyörteet, saasteet, mikromuovi, tuhotut ympäristöt ja ekosysteemit, lajikato ja ilmastokriisi ovat kaikki ihmisen ja hänen luontosuhteensa kouriin tuntuvaa perintöä. Perintöön kietoutuvaan ajallisuuteen, identiteetteihin, muutokseen ja huolenpitoon paneutuneilla tutkijoilla ja asiantuntijoilla on epäilemättä paljon annettavaa koko elonkirjon tulevaisuuteen vaikuttavan perustavanlaatuisen kulttuurisen muutoksen tavoittelulle. Omassa visiossani monilajisen perintötyön perustaksi asettuvat kysymykset siitä, kenen kärsimykseen suhtaudumme empaattisesti? Kuka saa äänensä kuuluviin? Ihmistieteitä ja taiteita läpileikkaavan posthumanismin ytimessä on ajatus verkostomaisesta toimijuudesta, joka levittäytyy dynaamisena jatkumona ihmisen, toislajisten eläinten sekä aineellisen todellisuuden välille. Posthumanismi korostaa paitsi kaiken elollisen välistä yhteyttä, niin myös ihmisen eettistä velvollisuutta kantaa ylisukupolvista vastuuta, elämäntapamme kestävyydestä, maapallon kantokyvystä ja elonkirjon monimuotoisuudesta. Edellytyksenä on luopuminen ihmiskeskeisestä näkökulmasta sekä perinteisistä käsitteellistyksistä ja jakolinjoista, esimerkiksi luonnon ja kulttuurin välillä. Ja tarkoituksena on siten mahdollistaa uudenlaisia yhteisöjä, joita kannatteleva empatia ja huolenpito ulottuisi myös toislaisiin eläimiin. Kiistämättä inhimillisyyden erityisiä piirteitä tai inhimillistämättä ei-inhimillisiä eläimiä, posthumanistinen perintötyö voisi ottaa vakavasti ihmisen aseman osana aineellisuuksien suhteissa kehkeytyvää monilajista perintöyhteisöä. Onhan ihminen itsessäänkin yhteisö. Ihmis- ja ei-ihmissolujen, mikrobien ja bakteerien muodostama holobion. Monilajisiin perintöyhteisöihin perustuva perintötyö tarkoittaisi ihmisen ja eläimen, kulttuurin ja luonnon välistä erontekoa ja hierarkiaa ylläpitävien käsitteellistysten, luokittelujen, esitys- ja kuvaustapojen sekä muiden käytäntöjen jatkuvaa tunnistamista ja arviointia. Vaikka eläimen näkökulman ja kokemuksen kokonaisvaltainen tavoittaminen on lopulta mahdotonta, on pyrkimys itsessään arvokas. Empatian syttyminen vaatii kykyä ja yritystä eläytyä toisen asemaan. Muistiorganisaatioiden puheessa toistuu säännöllisesti trooppi kulttuuriperinnön säilyttämisestä tulevia sukupolvia tai tulevaisuutta varten. Tulevien sukupolvien oletettuihin toiveisiin ja haluihin ripustetusta retoriikasta huolimatta jää yleensä selventämättä, kuinka tässä ajassa vaalitun kulttuuriperinnön todella ajatellaan hyödyttävän jälkeemme tulevia. Tarve kulttuuriperinnön suojelulle ja säilyttämiselle siten kuin se nykyisin ymmärretään, ei ole mahdollisissa tulevaisuuksissamme itsestään selvä. Tilalle on ehkä rakennettava uudenlaista käsitystä ilmastokriisin kanssa kamppailevia monilajisia yhteisöjä palvelevasta perinnöstä, joka hyväksyy myös menneisyyden materiaalisten jälkien väistämättömän katoamisen ja tulevaisuutta koskevan epävarmuuden.
Kulttuurista ja sosiaalista muistia kokoavat instituutiot ja organisaatiot vaikuttavat joka tapauksessa siihen, millaiseksi tulevaisuutemme muotoutuu. Millaisia näkymiä on ylipäätään mahdollista kuvitella? Siksi toivonkin, että koko perintöala, sekä tutkijat että muistiorganisaatioissa työskentelevät asiantuntijat, yhdistävät voimansa ja katsovat menneisyyden lisäksi rohkeasti, luovasti ja empaattisesti mahdollisiin tulevaisuuksiin. Maailmoihin, joissa nykyinen elämäntapamme ei ole enää mahdollinen. Hei kaikki! Olen Helsingin yliopiston virolaisen kulttuurin lehtori Sigrid Kvasi-Kroberus ja kerron kulttuuriperinnöstä identiteettipolitiikassa Viron taidemuseon uuden näyttelyn perusteella. Uusi pysyvä näyttely Identiteettimaisemat, Viron taite 1700–1945 keskittyy taiteen rooliin yhteiskunnassa. Näyttelyssä tuodaan esiin Baltian saksalaisten, venäläisten ja virolaisten taideperinteitä ja käsitellään sitä, miten he ovat rakentaneet taiteen avulla identiteettiään. Täten näyttelyä voi lähestyä identiteettipolitiikan näkökulmasta. Toisaalta taiteen avulla on vuosisatojen aikana pyritty vaikuttamaan muihin ihmisiin ja niiden yhteiskunnallisiin käsityksiin. Toisaalta näyttely on esimerkki kulttuuriperinnöstä, jota käytetään nykyisessä identiteettipolitiikassa. Analysoin näyttelyä identiteettipolitiikan näkökulmasta erilaisuuden estetiikka-osion herättämän yhteiskunnallisen keskustelun perusteella. Osio keskittyy rodun representoimiseen taiteessa. Analyysi perustui Viron yleisradion sivulla näyttelystä julkaistuihin kirjoituksiin, jossa eri aiheiden yhteydessä nousevat esiin me ja muut asetelmat. Ensiksi. Osion kuraattorina toimi Bart Puschau Kööpenhaminan yliopistosta. Hänen mukaansa Kumu pyysi hänet kuraattoriksi, koska kovinkaan moni ei ole tutkinut 1800-luvun ja 1900-luvun alun Viron taidetta. Osassa mielipitekirjoituksia taas kysytään, miksi kuraattoriksi valittiin ulkomaalainen tutkija, joka tulee kertomaan virolaisille, miten heidän pitää ymmärtää omaa kulttuuriperintöään. Toiseksi, Kumun johtajan Sirje Helmen mukaan näyttely osallistuu laajempaan kulttuurialan keskustelun kolonialismin vaikutuksesta muun muassa eurooppalaisessa taiteessa. Osassa mielipitekirjoituksia taas korostetaan, että Euroopan kolonialistinen menneisyys ei millään lailla koske Viroa. Kolmanneksi, museopedagogisena työkaluna näyttelyssä on muutettu osan teosten nimet. Vaihtamalla rotueroja ja muiden rotujen eksoottisuutta korostavat nimet noin sanotusti neutraalimmiksi, museo rohkaisee ajattelemaan, vaikuttako teoksen nimi siihen, miten katsomme teosta. Aiemmat nimet on laitettu sulkuihin. Näyttelyn avaamisen jälkeen 13 kansanedustajaa lähetti Viron silloiselle kulttuuriministerille Anneli Oittille selvityspyynnön, jossa teosten nimien muuttamista käsiteltiin virolaisen kulttuuriperinnön sensurointina. Kansanedustajat samalla sekä vetosivat Virossa yleensä eurooppalaisina pidettyihin arvoihin, kuten demokratian, ilmaisuvapauteen ja tekijänoikeuteen, että asettivat nämä arvot vastakkain näyttelystä heijastuvan Brysselin vaikutuksen kanssa. Kuten Turunen ja Viitaho ovat esittäneet Suomen kontekstissa, kun näyttely haastaa taiteen tapaa puhua toisesta, se koetaan paradoksaalisesti loukkauksena meitä kohtaan, koska nämä kaksi ovat kietoutuneet toisiinsa. Kaiken kaikkiaan näyttelystä ja siitä käytävästä keskustelusta välittyy kaksi vastakkaista näkemystä kulttuuriperinnön roolista identiteettipolitiikassa. Ensimmäisen näkemyksen keskiössä on kansallinen subjektiasema eli virolaiset, jotka tuntevat kulttuuriperintönsä ja pitävät sitä tärkeänä. Kuten yhdessä kirjoituksessa kiteytetään, Kumu on kruunujalokivi ja siinä tapahtuva suunnilleen kaikkien asia. Tämä näkemys erottaa toisistaan autorisoitun perintödiskurssin, jota tässä tapauksessa edustaa museo, ja virolaiset, joiden palveluksessa tämän diskurssin kuuluisi olla. Perinnön nähdään kertovan omasta ajastaan ja olevan arvokas juuri sen takia. Se saattaa kyllä muuttua, mutta sitä ei saisi muuttaa, eli oletusarvoisesti ajamat muutokset ovat olleet noin sanotusti luonnollisia, kun taas nykyinen teosten nimien muuttaminen keinotekoisena muutoksena tuomittava. Vaikka näkemys korostaa perinnön virolaisuutta, se aktivoi myös itäisen Euroopan tutkimuksessa paljon käytetyn kehyksen, jonka mukaan nämä maat ovat eurooppalaisia, mutta lännestä niitä katsotaan alaspäin, eli tässä tapauksessa siis tullaan kertomaan, miten oma kulttuuriperintöä kannattaisi tulkita. Toisen näkemyksen keskiössä on ammatillinen subjektiasema, eli museo ja sen kuraattorit, jotka ovat tutkimuksen avulla perehtyneet aiheeseen. He edustavat auktorisoitua perintödiskurssia ja tajuvat siihen liittyvän vallan ja vastuun. Teosten uudelleen nimeäminen ei ole tämän näkemyksen mukaan sensuuri, vaan kunnioittava suhtautuminen toisiin ihmisiin.
Kriittisen kulttuuriperintötutkimuksen tavoin näkemys lähestyy perintöä ajankohtaisena prosessina. Perintö ammentaa menneisyydestä, mutta päätökset ja tulkinnat tehdään nykyisyydessä ja ne vaikuttavat tulevaan. Näkemys korostaa myös perinnön ylirajaisuutta, eli virolainen yhteiskunta, taiteilijat ja museot toimivat sekä menneisyydessä että nykyisyydessä vuorovaikutuksessa Euroopan ja muun maailman kanssa. Yhteenvetona. Perintö yllättyy museon ulkopuolelle muun muassa osana julkistakista keskustelua. Näkemys, jonka mukaan kyse on ensisijaisesti historiallisista esineistä, asettuu vastakkain näkemyksen kanssa, joka tulkitsee perinnön rajat ylittäväksi prosessiksi. Toiseksi, tapauksesta käy ilmi perinnön merkitys yhteisölle. Toisaalta korostetaan sen merkitystä virolaisille, toisaalta herätetään miettimään, mistä yhteisöstä itse asiassa on kyse. Kaiken kaikkiaan tapaus osoittaa perinnön merkityksen identiteettipolitiikassa ja herättää pohtimaan identiteetin ja kuulumisen rajoja. Local heritage museums are often grassroots organizations, run largely on voluntary work and representative of how citizens with no professional or scholarly interests in the past still engage with historical objects and narratives to shape their own identities and that of their communities. In this video presentation, we present the first tentative conclusions drawn within a larger project on local museums, which argues that local heritage has an inherent potential to understand the role of heritage in experiences and practices of belonging. Local heritage museums hold a significant amount of potential for examining how heritage is imagined, preserved, and presented at local levels. Across Europe, a wide array of local heritage museums exists next to national, regional, and or municipal, more formally recognised institutions. Although local museums have attracted some scholarly attention, they have largely been ignored in favour of the more canonised museal narratives of the established and professionalised institutions. As a result, whilst local museums occupy a central role as stewards of national and supranational heritage, they do not often appear to gain ownership of those heritages. This ambiguous role of the local museum within national and international frameworks and their often informal organisation obscures their central role in the curation, preservation and representation of heritage, including heritage with colonial, national or ethnicised echoes. To put it simply, local museums can appear as both unimportant and innocent. In this short video, we argue that they are neither, on the basis of two case studies drawn from Finland and Spain. The Finnish case study in the Kangasniemi Kotiseutumuseo in southern Savonia. The museum was founded in 1956, with its very structure forms as much a part of the museum collections as the objects themselves. The museum objects are mainly connected to the 19th century agricultural society and the traditional works connected to them, such as ploughing, textile and wood-related handicrafts and fishing. The museum is run by volunteers who are not only responsible for the care and display of objects in the museum, but also give guided tours to visitors on request, often highlighting particular objects that have a personal interest for them. In fact, the role of the volunteers imagined for themselves as stewards of local heritage is much more focused on the stories they tell and the people to whom they are connected than the objects themselves. Most of the volunteers have deep roots in the town and see its history as part of their own story. Passing on stories about the history of the town to the next generation is therefore not so much a matter of transferring knowledge or safeguarding the objects, but rather an attempt to offer visitors the same experience of belonging and an empathy-driven connection to the inhabitants of Kangasniemi in the past. The Museo Visigodo de Arisgotas embodies both the identity and long-lasting struggle for recognition of the inhabitants of Arisgotas, a 60-people village in Toledo, Spain. Inaugurated in 2002, the museum was originally composed of different archaeological pieces coming from the nearby archaeological site of Lositos. They were donated by the local people to launch the exhibit at the old school building.
Over the generations, the local people of Arisgotas have been collecting and preserving these pieces, sometimes placing them in privileged places on the lintels of their gates or the front of their houses. The collection extends, thus, out of the walls of the museum, blending into the landscape and the image of the village. This heritage, together with a natural and non-material heritage, is not only a legacy of great value for the people of Arisgotas to manage, but also a connection with their grandparents and a testimonial of the importance of their customs, places, and traditions. Moreover, the museum has contributed to bringing back past festivities and creating new activities which highlight the bond between the local heritage of Arisgotas and their people, while attracting new visitors. This research is supported by seed funding from the UNA Europa University Alliance and is part of a collaboration between the University of Helsinki, Complutense University in Madrid, Jagiellonian University in Krakow, Alma Mater Studiorum University of Bologna and Katholieke Universiteit Leuven, as well as the creation of a European Local Heritage Virtual Museum exhibition. We will be organizing a workshop of the project in spring 2022. Ideas of Europe and Identity, the European Heritage Label, a presentation by the Heredi Project. The European Union pays increasing attention to cultural heritage. Our presentation focuses on the European Heritage Label, EHL, which is the flagship initiative in the EU's cultural heritage policy. Rather than conserving cultural heritage, it is about constructing an idea of a European heritage. The EHL has two general aims: strengthening European citizens' sense of belonging to the Union and strengthening intercultural dialogue. The label sites are expected to highlight their European significance, which is explicitly defined as a central aspect of cultural heritage in the EU policy documents. As such, the EHL, like many other EU actions, is also used as an instrument in the identity building attempts of the EU. Defining cultural heritage involves drawing borders and of belonging and non-belonging. Moreover, labeling something as European is also highly problematic, as the conceptions of Europe and Europeanness vary across times and places, and there is not one Europe but many. Both heritage and Europe are complex and continuously changing ideas. Based on our fieldwork interviews at the selected EHL sites, we ask what is named and recognized as European cultural heritage by the people who visited those sites and how they understand European identity. We asked visitors what made the site they had just visited part of European cultural heritage. For them, the respective site often conveyed important historical events and memories and had affected the whole of Europe. The site helped people to understand transnational connections and to learn from the past by remembering both its positive and negative aspects and passing on this knowledge to future generations. As one visitor explained, "You cannot ignore the story. We must remember, simply remember the history." These places were also described as having a special emotional quality, which appealed to people's senses, emotions, and feelings. We also asked from the visitors what European identity is like. Many of them find it difficult to describe it. Those who could commonly had a nation-centric view linking it to national cultural differences in Europe. They said, for instance, "Europe is one, but it consists of different elements, regions that have their own characteristics. And it is difficult to establish a European identity because there are too many different countries involved." Those visitors who went beyond the nation-centric view emphasized various democratic values, such as different freedoms and rights. We also asked the visitors, "Do you feel European and why?" This question was easier to answer. Some interviewees juxtaposed national and European identity and identified themselves with their nation, like "I'm Austrian." They argued that they felt indifferent about Europe or even threatened by it.
However, for the majority of interviewees, the national and European identity was complementary, and they said that they felt European since their country or a nation was European. Some interviewees felt European due to sharing common values, including freedom, tolerance, and equality, or for personal reasons like having lived in foreign countries. To conclude, when defining Europeanness, personal experiences, memories, and feelings, especially experiences of positive connections, played a significant role for our respondents' views on Europe. However, when asked to describe Europeanness in more concrete terms, they often felt the task rather difficult. This means that when talking about European heritage and identity, we are also dealing with complex webs of experiences, emotions, and affects, rather than easily collected and measured data or historical facts. Secondly, although the majority of our respondents claimed to feel European, our data also included EU citizens who did not feel European, as well as EU citizens who claimed to feel equally European. Europeanness as an identity is therefore, at least in some instances, separated from place of residence and citizenship. This raises the question whose heritage European heritage actually is. There is a potential risk that with increasing diversity, Europeanness could be viewed as a cultural identity connected to race, ethnicity, and ancestry, rather than a marker of current membership and participation in European society. Thank you. If you have any questions, feel free to come talk to us during the seminar. Stuff that we saw is very powerful stuff. No matter, it's been taken long time ago. Nämä arentiesineet on ollut meillä kyllä semmoinen käytössä ollut aarre. 100 years has never come loose. As we progress, we actually regress because we lose connection with who we are.
Heippa ja terveistä Kaustiselta. Minä olen Outi Valo ja toimin täällä Kansanmusiikki-instituutissa vastaavana arkistohoitajana ja sain just esitarkastukseen Tampereen yliopistoon väitöskirjan, josta kerron tässä videoposterissa vähän lisää. Väitöskirjassa paneudun siis tarkemmin suomalaisen kansanmusiikin kerään ja tutkijan Erkki Alakönnin työhön. Hän oli siis merkittävässä asemassa kansanmusiikin kentällä ja keräs valtavat aineistot, joiden pohjalta tehdään paljon taiteellista ja tieteellistä tutkimusta. En kuitenkaan paneudu sen tarkemmin hänen henkilöhistoriaansa, vaan pikemminkin siihen, että miten kansakunnan rakentaminen ohjasi Alakönnin keruutoimintaa, eli mitä käsitykset kansasta ja kansakunnasta piti sisällään ja mitä ne sulki ulkopuolelleen. Se, kenen kulttuuriperintöä Alakönni tallensi, ei pysynyt suinkaan samanlaisena vuosikymmenestä toiseen, ja just se tekee tästä kokoelmasta mielenkiintoisen. Väitöskirjan loppupäätelmistä esittelenkin taulukon, jossa kuvaa näitä muutoksia 1940- ja 50- ja 60-luvuilla jokaisen vuosikymmenen osalta erikseen. Avaan tässä seuraavaksi karttakuvan 1940-luvulta, jossa näkyy siis kaikki Alakönnin kiertämät paikkakunnat Suomessa. Ja niitä voidaan myös vähän täältä zoomailla. Näin. Historiatutkijan Pauli Kettusen tavoin käytän siis tämmöistä kansallisen katseen käsitettä. Ja se Kettusen mukaan tämä kansallinen katse siirtyi sotien jälkeen Suur-Suomen ideologiasta talonpoikaisen idyllin vaalimiseen. Tämä näkyy myös Alakönnin keruutyössä. Alakönnin opettajakunta teki omaa tallennustyötä vahvemmin täällä Itä-Karjalan ja Inkerin alueella. Ja Alakönnikin teki siellä nauhoituksia sodien aikana, mutta reaalipoliittisista syistä tämä tilanne tietenkin muuttui jatkosodan jälkeen. Ja Alakönnin keruutyössä painottu Etelä- ja Keski-Pohjanmaa, eli sama talonpoikainen idylli kuin kansallisessa katseessakin, joka tarkoittaa sitä, että Alakönni ei ollut suinkaan korostamassa yksin tätä aluetta, vaan moni muukin perinteen tutkija halusi säilyä sen talonpoikaisen Suomen arkistoihin kansallisen katseen sen hetkiseksi ja tulevaksi ammentamisen aiheeksi. Mutta samalla osa kulttuuriperinnöstä jäi tietenkin sitten keruutyön ulkopuolelle. Alakönni ei tallentanut vielä kaupunkien perinnettä tai esimerkiksi sisällissodan muistoja, ja kansa kuvattiin etnisesti yhdenmukaisemmaksi kuin mitä se todellisuudessa oli. Sitten voidaan siirtyä tähän 1960-luvun karttakuvaan. Noin. Elikkä siellä taas sitten puolestaan näitä kaupunkeja on jo näkyvissä. Elikkä vuonna 1964 vuodesta esimerkiksi Alakönni aloitti säännöllisesti keräämään sisällissodan muistoja ja samoin työväen perinne tuli yhdeksi keruaiheeksi ne kenttämatkoille muiden keruaiheiden rinnalle. Tähän vaikutti paljon se, että Alakönni muutti Tampereelle ja aloitti vuonna 1965 Tampereen yliopiston kansanperinteen ja laitoksen johtajana. Tampereella oli tietenkin tuolla jo pitkä historia teollisuuskaupunkina, jonne perustettu uusi korkeakoulu ja sittemmin Tampereen yliopisto sekä sen sisällä toimineet uudet oppiaineet ja erityisesti sosiologiset virtaukset alkoi muokata myös perinteen keruuta. Minä ehkä ajattelin alun perin, että Alakönnillä oli niin valtavat kokoelmat, että ne kertoisi jotakin sen ajan musiikkikulttuurista. Mutta sitten tämän prosessin aikana kyllä huomasin, että ne kertoo myös aika paljon siitä omasta portinvartijastaan. Elikkä käsittelen paljon erilaisia tilastoja siitä, että mitä aineistojen keruussa painotettiin ja miten arkistojen keruussa tämä näkynyt kansallisuusaate, eli metodologinen nationalismi, voi ilvetä. Se, että kansakunta haluttiin kuvata etnisesti yhtenäiseksi, näkyy myös naisten, vähemmistöjen ja alkuperäiskansan asemassa. Eli heidän asemansa ei ollut niin tasa-arvoinen ja kuvaankin väitöskirjassa myös esimerkiksi keruutyön miehistä katsetta. Mutta onneksi arkistoja tietenkin on ja niiden sisältöjä on välillä mukava tarkastella vähän tarkemminkin. Heippa! Kulttuuriperintötyö Suomen ortodoksien keskuudessa alkoi jo valtiollisen autonomian aikana. Hiippakunnan historiallis-arkeologinen komitea perustettiin alkuvuodesta 1912. Samana vuonna avattiin kirkollinen muinaismuistokokoelma Valamon luostarissa.
Vuonna 1939 käynnistyneet sotavuodet merkitsivät dramaattista katkosta Suomen ortodoksien historiassa, mikä luonnollisesti heijastui myös museotoimintaan. Nyt sodan aiheuttamat menetykset, siirtolaisuus ja jälleenrakennus muodostivat ortodoksien arkitodellisuuden. Jälleenrakennuksen sivujuonteena syntyi ajatus kirkkomuseon perustamisesta, mikä toteutuikin vuonna 1957. Suomen ortodoksisen kirkkomuseon säätiö perustettiin kymmenkunta vuotta sitten. Sen tehtävänä on ortodoksisen kirkon aineellisen ja aineettoman kulttuuriperinnön tallentaminen, säilyttäminen, hoitaminen ja esilläpito. Säätiö ylläpitää nykyään Riisana tunnettua ortodoksista kirkkomuseota. Kokoelmien ydin muodostuu Karjalan ja Petsamon entisistä seurakuntapyhäköistä ja luostareista evakuoiduista esineistä, ikoneista, liturgisista esineistä, harvinaiskirjoista, käsikirjoituksista ja kirkkotekstiileistä. Säätiöllä on lisäksi mittava valokuvakokoelma ja arkisto. Riisan toiminta ei rajoitu museon seinien sisään, vaan yhteistyötä tehdään eri tavoin Suomen ortodoksisen kirkon sekä kulttuuriperintö- että koulutusorganisaatioiden kanssa. Viime vuosina käyty keskustelu kulttuuriperinnön monimuotoisuudesta on noussut tärkeäksi näkökulmaksi. Avainasemassa on yhteistyö ja vuorovaikutuksen kehittäminen kulttuuriperintöyhteisön kanssa. Toimintaympäristön kuvaus havainnollistaa hyvin museotyön painopisteen siirtymistä esinekeskeisyydestä ilmiökeskeisyyteen. Ajallisesti se merkitsee perspektiivin laajentamista menneisyydestä nykyisyyteen ja tulevaisuuteen. Kirkon ensimmäinen kulttuuriperintöstrategia laadittiin vuosiksi 2015-2020. Työryhmä laati muistion, joka peilasi tuon hetken tilannetta ja esitti konkreettisia ehdotuksia kulttuuriperintötyön edistämiseksi. Muistion laajuus oli näin jälkikäteen arvioituna sen vahvuus ja heikkous. Lopputuloksena kirkolliskokous käytännössä tyrmäsi toimenpideehdotukset, vaikka periaatteessa hyväksyikin strategian, kuitenkin vahvasti typistettynä ja alkuperäistekstistä muokattuna. Tämän vuoden kirkolliskokouksen asialistalla on aloite uuden kulttuuriperintöstrategian laatimisesta. Uuden strategian laatiminen on tärkeää, koska jo kuluneiden vuosien aikana toimintaympäristössä on tapahtunut merkittäviä muutoksia. Sekä kiinteän että irtaimen omaisuuden hoito ja hallinnointi aiheuttavat kustannuksia. Tämä tosiasia on tullut kipeästi eteen myös ortodoksisessa kirkossa. Muutama vuosi sitten laadittiin kiinteistökartoitus, joka avasi keskustelun pyhäkköjen ylläpidosta, kustannuksista ja mahdollisista sulkemisista paikkakunnilla, joilla väestöä ei enää asu. Kun kyseessä on kirkkorakennus, ei pohdittavana ole pelkästään vaihtoehdot purkamisen ja myymisen välillä, vaan perustavanlaatuisempi kysymys rakennuksen sakraalista luonteesta ja sen uskonnollisten merkitysten pysyvyydestä. Väestön muuttoliike on johtanut myös seurakuntarakenteiden uudistamiseen. Seurakuntia yhdistetään toisiinsa, ja kun maantieteellinen koko kasvaa, lisääntyy myös hoidettavien pyhäkköjen määrä ja kirkollisen irtaimiston määrä. Parhaillaan kirkkomuseo ohjaa Kuopion seurakunnan inventointihanketta, jonka tavoitteena on paitsi ajantasaistaa kalustoluettelot, myös laatia toimintamalli tämän laajan esineistön hallintaan. Historiallisesti tarkasteltuna kulttuuriperintötyö Suomen ortodoksisessa kirkossa kytkeytyy taide- ja kulttuurihistoriallisiin näkökulmiin. Sotien jälkeinen museotoiminta rakentui vahvasti juuri esineistön esteettisten ja antikvaaristen arvojen kuvaamiseen. Uskonnolliseen kulttuuriperintöön on kuitenkin aina liittynyt myös hengellinen ja teologinen ulottuvuus, joka tulee ottaa huomioon myös nykyhetkessä. Yhteistä sekä sekulaarissa että uskonnollisessa kulttuuriperintökeskustelussa on kulttuuripoliittinen tahto, kulttuuripolitiikka, joka kytkeytyy valtaan ja säilytettävinä koettuihin arvoihin ja ilmiöihin.
Lähivuodet tulevat osoittamaan, kuinka nämä näkökulmat yhdistyvät Suomen ortodoksisessa kirkossa. Kiitos ajastanne ja mielenkiinnosta ja tervetuloa museoon jatkamaan keskustelua. Hei, olen Heidi Schaaf, tohtorikoulutettava Lapin yliopistosta. Tässä posterissani pohdin museoiden näkymättömiä esteitä. Posterin konteksti on väitöskirjani aihe Osallistaminen ja inkluusio museoissa, johon olen kerännyt aineiston saksalaisista ja suomalaisista museoista. Tutkimukseni sai alkusysäyksensä ei-kävijöiden pohtimisesta. Mietin, miksi niin moni ei käy museossa tai koe olevansa niihin tervetullut, vaikka puhumme aina yhteisestä kulttuuriperinnöstä ja siitä, että taide kuuluu kaikille. Tämän innoittamana toteutin oman ei-kävijäkyselyn, joka on nyt tämän posterin sisältöä. En käy museossa -kysely toteutui vuosina 2017 ja 2018 Sorvimankki-alustalla, johon vastaajia kutsuttiin suomalaisilla internetin keskustelufoorumeilla. Kyselyn tavoitteena oli saada selville, kuka ei käy museossa, miksi ei käy, millaisia mielikuvia ei-kävijöillä on museoista ja museokävijöistä, sekä saada selville vastaajien tietämystä museoiden tarjonnasta. Yli 100 vastauksesta 76 voitiin ottaa tarkempaan analyysiin. Analyysin pohjana toimi Thomas Rentzin esittämä ei-kävijätutkimuksen malli. Kuten huomaatte, tämä malli on melkoisen laaja, mutta kaikista kiinnostavinta mallissa on oikealla puolella olevat ei-kävijätutkimuksen ulottuvuudet. Näistä kolmesta ulottuvuudesta ei-kävijätutkimus esteiden tutkimuksena on tämän aiheen kannalta tärkein. Tähän liittyen Thomas Rentz on nostanut esiin yksilöön ja kohteeseen liittyvät esteet tai subject and object related barriers. Yksilöön liittyvät esteet, kuten vähäinen aika, vähäinen tuki, negatiivinen museoimako, ovat voimakkaampia ja siksi merkittävämpiä kuin kohteeseen liittyvät esteet, kuten pääsymaksut tai riittämätön markkinointi. Yksilöön liittyvien esteiden kumoaminen vaatii enemmän aikaa ja sitoutumista, kun taas kohteeseen liittyvät esteet voidaan kumota välittömästi, esimerkiksi poistamalla pääsymaksut tai parantamalla markkinointia. Kohteeseen liittyvien esteiden purkaminen ei kuitenkaan yksin riitä ratkaisemaan kävijyyden ongelmia, vaan yksilöön liittyviin esteisiin on syytä paneutua tarkemmin. Kyselyssä selvisi mielikuvia museoaktiviteeteista. Merkittävimpinä nousivat kävely, katselu ja oppiminen, eli käytännössä museon tuottamien palvelujen käyttäminen. Tämä vaikuttaa melko yksipuoliselta mielikuvalta siitä, mitä museossa voi tehdä, vaikkakin oppimisen tiedostaminen on positiivinen lisä. Mielikuvat museoiden tarjonnasta ovat niin ikään melkoisen yksipuolisia ei-kävijöiden mukaan. Vastaajat tiesivät museoissa järjestettävän näyttelyjä, mutta muutamien mukaan siellä ei tapahdu mitään. Yksittäisissä vastauksissa kerrottiin museoissa kuitenkin järjestettävän myös tapahtumia, seminaareja ja muita mukavia juttuja. Museomielikuvat ovat vahvasti neutraaleja, mutta museo säilyttää perinteisen ja autoritäärisen asemansa asiantuntijana ja intellektuellina paikkana. Negatiivisissa kuvailuissa sana tylsä oli käytetyin, mutta positiivisten kommenttien mukaan museot ovat itsessään arvostettuja, kiinnostavia ja vastaajat ymmärsivät, miksi toiset ihmiset käyvät museoissa. Vaikka vastaajat itsekin olivat käyneet museoissa, kuvaillessaan ihmisiä, jotka käyvät museoissa, he kuvailivat muita ihmisiä, jotka olivat kiinnostuneita, älykkäitä ja korkeasti koulutettuja henkilöitä, joilla on aikaa. Tämän kyselyn perusteella esteeksi voidaan luokitella museoimakoon liittyvät museon perinteikäs auktoriteetti, vaikkakin arvostettu, mutta emotionaalisesti saavuttamattomissa, sekä mielikuvat museossa käyvistä muista ihmisistä, joiden joukkoon vastaajat eivät koe kuuluvansa. Voittaaksemme esteitä ja kehittääksemme museon imakoa on syytä kuulla heitä, jotka tuskin lainkaan käyvät museossa. Osallistamisen ja inkluusion paradigman valossa museoiden tulisi myös toteuttaa sisäistä tutkimusta siitä, mitä ilmauksilla kaikille tai kaikkien tarkoitetaan ja kuinka kaikkien kulttuuriperintö näkyy käytännössä. Näin voidaan mahdollistaa kuuluvuuden tunteelle tärkeää samaistuttavuutta museoiden ja yleisöjen yhteistyössä. Kiitos mielenkiinnosta.